Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And warmly welcome into our Ask project and today's meditation. We are meditating of the reappearance of the Christ. Sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme ja tämän aamuiseen vietiskelyyn. Mietiskelemme Kristuksen jälleen tulemista. We have been reading from the book The Reappearance of the Christ, and we will continue approximately from the page 59. Jatkamme jälleen tuosta kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen lukemista eteenpäin ja englanninkielisestä versiosta 59 sivulta suunnilleen. This is still the chapter 3, World Expectancy, ja tämä on edelleen tuosta 3. luvusta maailman odotus. And this is telling about what is happening when the Christ will come and what kinds of things has to be in place that he can come. Ja tämähän kertoo siitä, että kun Kristus tulee, mitä tapahtuu ja myöskin sitä, mitä pitää olla valmiina, että hän voi tulla. We can freely aid in the reconstruction work with the Christ proposes. Voimme vapaasti auttaa jälleenrakennustyössä, johon Kristus aikoo ryhtyä. If we will familiarize ourselves and all men whom we can contact with the following facts. Jos me teemme itsellemme ja kaikille tapaamille ihmisille selväksi seuraavat tosiasiat. 1. That the reappearance of the Christ is imminent. 1. Että Kristuksen jälleen tuleminen on lähellä. 2. That the Christ imminent in every human heart can be evoked in recognition of his appearance. 2. Että jokaisessa ihmissydämessä läsnä oleva Kristus voidaan herättää tunnustamalla hänen tulemisensa. 3. That the circumstances of his return are only symbolically related in the world scriptures. Että maailman pyhissä kirjoissa on vain vertauskuvallisesti viitattu hänen palaamisensa olosuhteisiin. This may produce a vital change in the preconceived ideas of humanity. Tämä voi saada aikaan oleellisen muutoksen ihmiskunnan etukäteen omaksumissa käsityksissä. 4. That the major required preparation is a world at peace. Että tärkein vaadittava valmistautuminen on maailmassa vallitseva rauha. However, that peace must be based on an educated goodwill. Tuon rauhan täytyy kuitenkin perustua koulutettuun hyvään tahtoon, which will lead inevitably to right human relations, joka johtaa väistämättä oikeisiin ihmisten välisiin suhteisiin. And therefore to be established, figuratively speaking, of lines of light between nation and religion, group and man. Ja siten kuvannollisesti puhuen valon linjojen rakentumiseen kansan ja kansan, uskonnon ja uskonnon, ryhmän ja ihmisen välille. If we can succeed in presenting these 4 ideas to the world at large, jos onnistumme esittämään nämä 4 ideaa koko maailmalle, and thus in overcoming the intelligent criticism, ja välttämään sen älyllisen arvostelun, kritiikin, that all that is said is too vague, prophetic and visionary, we shall have done much. Että kaikki sanottu on liian epämääräistä, profeetallista ja haaveellista, olemme tehneet paljon. It is possibly surely that the ancient truism that the mind is the slayer of the real. On melko varma, että vanha truismi, mieli on todellisuuden tappaja, may be fundamentally true where the mass of humanity is concerned. On perimältään tosi suhteessa ihmisjoukkoihin. And that the purely intellectual approach may be far more at fault than the anticipation of the knowers of God and the expectant multitude.
että puhtaasti älyllinen lähestymistapa, joka torjuu vision ja kieltäytyy hyväksymästä todistamatonta, voi olla paljon enemmän väärässä kuin Jumalan tuntijoiden ennakkoaavistukset ja odottavat joukot. This purely intellectual approach which rejects the vision and refuses to accept the unprovable. The intelligence of divinity is vested in the spiritual hierarchy. Jumaluuden äly on ankkuroitunut henkiseen hierarkiaan, and that hierarchy is today composed of those who have united in themselves both the intellect and the intuition. Ja tuo hierarkia koostuu tänään niistä, jotka ovat yhdistäneet itsessään sekä älyn että intuition. The practical and the apparently impractical, the factual way of life and way of the man who sees a vision. Käytännöllisen ja näennäisen epätäydellisen, tosiasioihin nojaavan ja visionäärisen elämäntavan. There are also people who must be found in the marketplace of daily life. On myös ihmisiä, joita täytyy löytää jokapäiväisen elämän markkinapaikoilta. There are the people who must be trained in the divine recognitions, which are essentially physical plane responses to the newer expansions of consciousness. Nämä ovat ihmisiä, joiden on harjoitettava jumalallisiin oivalluksiin, jotka ovat olennaisesti fyysisen tason vastauksia uudempiin tajunnan laajentumisiin. The Christ who will return will not be like the Christ who apparently departed. Kristus, joka palaa, ei tule olemaan samanlainen kuin Kristus, joka näennäisesti lähti. And maybe that is the biggest debate then in religious, especially in Christian religious groups. Ja tämä on varmasti sitten sen suurin väittelyn aihe, erityisesti kristillisissä ryhmissä. And this is also a big question for us. Ja tämä on tietysti iso asia meille. How much do we recognize this vibration, nearing new vibration of the Christ? Ja tämä on iso kysymys siinä mielessä, että millä lailla me tunnistamme tuon lähestyvän uuden Kristuksen ja uuden värähtelyn. This vibration is here. This presence is here. Tämä värähtely on täällä ja tämä läsnäolo on täällä. As DK was giving us this strong mantra that we are every day, every time in this meditation repeating that we have no other life intention than to prepare this great event. This is the key thing for every single thing we are on earth at this time. Ja kuten DK siinä suuressa mantrassa, jonka luemme joka kerta tässä mietiskelyssä, tähdentää, meillä ei ole mitään muuta elämän tarkoitusta kuin valmistella tuota suurta tapahtumaa tässä ajassa. And that's why every single worker belongs to that great plan, and we should strongly fulfill our part, and especially these easy times, apparently easy times in Western world, in Christian world, we can say that we would not lose the sight of that why we are here. Ja juuri sen tähden meidän tulisi erityisesti tässä niin sanotussa helpossa ajassa, erityisesti täällä länsimaissa, muistaa, miksi olemme täällä. We should not let any our astral nature take over. Emme voi antaa asali tunteidemme ottaa valtaa to that comforting states, that because there are too many things for us which can now comfort us away from the steady work. Meillä on liian paljon tämmöisiä lohduttavia asioita, jotka ottavat meidät pois itse työstä.
the time, whenever is the time of preparation, it is always demanding and it is always challenging. Aina valmistava aika on haastavaa ja aina se on siinä mielessä vaikeaa. It is a difficult thing to be all the time alert. On vaikea olla koko ajan hereillä. It is difficult thing all the time to look what is my own responsibility in the plan. Ja on aina vaikea nähdä, mikä on oman itsen velvoite tuossa suunnitelmassa. So now we will go into the meditation itself. Ja nyt aloitamme itse mietiskelyn. We can reflect again what happened 2000 years ago. Voimme ajatella, mitä tapahtui 2000 vuotta sitten. What we see now, all this advancement and a spiritual awakening is based upon the co-work between Master Jesus and the Christ, who were able to establish something unbelievable, and the success of Christ when he was anchoring the will of God and started the era of love on earth. Se, mitä tapahtui, tuo menestys Jeesuksen ja Kristuksen välillä ja mitä Kristus pystyi ankkuroimaan, oli ennen kuulumatonta. Hän ankkuroi Jumalan tahdon ja aloitti rakkauden aikakauden. Where we were then, it is a interesting question. Where we were then landing in that great divine drama. Missä me silloin olimme ja mihinkä me osallistuimme tuossa suuressa jumalallisessa draamassa, on mielenkiintoinen kysymys. And we can imagine that this light, which is coming through Christ, has touched now the whole humanity, every single people, every single woman and men of goodwill, and every single aspirant and the disciples. Tuo valo, joka virtaa Kristuksesta, on koskettanut koko ihmiskuntaa, kaikkia hyvän tahdon miehiä ja naisia, aspirantteja ja oppilaita. And we see every single co-workers in that light. Ja näemme kaikki kanssaoppilaamme tuossa valossa. And we touch our triangle work, kosketamme kolmiotyötämme, and send this light forward. And the love which is streaming from the Christ, ja rakkaus, joka virtaa Kristuksesta. We visualize the flow of love and goodwill passing between the members in this group. Ja visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka virtaa tämän ryhmän jäsenten välillä. And stage 1, vaihe 1. We have now reached a personality quietness. Olemme saavuttaneet persoonallisen hiljaisuuden. And we will answer in our own words to the answers, to the questions which Master DK have been giving to us. Ja vastaamme omin sanoin kysymyksiin, jotka mestari DK on meille asettanut. As a member of the new group of world servers,
What is your specific fixed intention at this time when you are in dedicated contact with your soul? Mikä on sinun pysyvä tämänhetkinen aikomuksesi, kun olet sieluusi olevassa syvässä yhteydessä? Is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as you are permitted to know it? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kun sinun on siitä sallittu tietää? Have you in your own personal daily life earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Oletko omassa henkilökohtaisessa arkielämässäsi ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta eikä niinkään menestymisestä seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Stage 2, vaihe 2. And having answered to these questions in the light of the soul, let us then say with emphasis, kun olemme vastanneet sielumme valossa edellisiin kysymyksiin, lausukaamme syvällä ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Let us visualize the world situation as best we can in terms of our major world interest, and with what knowledge of world affairs we may possess. Visualisoikaamme nyt maailman tilanne niin hyvin kuin kykenemme. Sen mukaisesti, mikä on pääasiallisin kiinnostuksemme ja mitä tietoa meillä maailman asioista on.
Let us see mass of men everywhere glowing with a dim light. Nähkäämme kaikkialla ihmismassa tehkuan himmeää valoa. Can you recognize that quality of the vibration? Pystytkö todentamaan tämän värähtelyn laadun? And then here and there points of brighter light. Ja nyt sitten siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä. Where the members of the new group of observers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And what is the quality of that vibration? Ja mikä on tuon värähtelyn laatu? Can you recognize the difference? Pystytkö tunnistamaan tuon eron? And now let us visualize through the creative imagination the vivid light of the hierarchy. Ja nyt luovaa mielikuvitustamme käyttäen visualisoikaamme hierarkian elävä valo. What is the quality of that vibration? Mikä on tuon värähtelyn laatu? Can we recognize it? Tunnistammeko sen? Let us see this light streaming towards humanity. Nähkäämme tuon valon virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme suuren invokaation ensimmäinen stansa. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista.
realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And we have to remember for that time, this period, we have to endure, struggle and fight. Tämän ajanjakson aikana meidän täytyy kestää ja kamppailla. But Christ is on his way. Mutta Kristus on hänen matkallaan. But on earth we have to do these following things. Mutta maan päällä meidän on tehtävä nämä seuraavat asiat. To gain a measure of peace has to be restored. Tietty määrä rauhaa on saatava aikaan. The principle of sharing has to be at least in a process of controlling economic affairs. Jakamisen periaate on oltava vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. Churches and political groups have to have started to clean their house. Kirkot ja poliittiset ryhmät, heidän on täytynyt alkaa siivota omia toimiaan. And then he can and he will come. Ja silloin hän voi ja tulee tulemaan. And for that we all work. Ja tämän puolesta me kaikki teemme työtä. The second stanza. Toinen stanza. From the point of love, within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon.
And that was this changing point in the life of humanity, when the Christ said, "Not my will, but thine will be done." Ja se oli se käänteen tekevä hetki ihmiskunnan elämässä, kun Kristus sanoi, "Ei minun tahtoni, vaan sinun tapahtukoon." Third stanza, kolmas stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And now we contemplate for a while practical plans. Ja nyt hetken aikaa me pohdiskelemme käytännön toimia. Let us consider practically what we could do during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Let us remember that we are a part of a group of working forerunners who are called at this time to act and to do our part in the plan. Muistamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsuttu tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmasta. In the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week. Läsnäolon enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And let us ponder on now about 2 minutes. Ja nyt pohdiskelemme parin minuutin ajan.
Let us again try to realize the vibrations of the Christ. Pyrkikäämme nyt oivaltamaan jälleen kerran Kristuksen värähtelyt. What is the quality of that vibration? Mikä on tuon värähtelyn laatu? That is going to be for us the most important thing, that we can recognize him when he comes. Tuo on meille kaikista tärkein lähde, että tunnistamme hänet, kun hän tulee. DK is advising us that all disciples has to learn to recognize energies. Mestari DK sanoo, että meidän tulee oppia tunnistamaan energioita. So this time is meant for that, ja tämä aika on tarkoitettu siihen. Let us now commit ourselves in his name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And let us visualize that during the coming week again, we walk in his presence. Visualisoimme, että tulevan viikon aikana me kävelemme hänen läsnäolossaan, and we are united in the one work. Ja olemme yhdistetty yhdessä työssä. To prepare his coming, valmistaaksemme hänen tuloaan. And for closing we will sound now Om 3 times. Ja lausumme nyt 3 Om. Dedicating the threefold personality to the work of preparation. Omistaen kolminaisen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends, very much for your presence and for your participation. Kiitokset jälleen, rakkaat ystävät, läsnäolostanne ja osallistumisestanne. And tomorrow we let you know, please follow your emails. There might be some trips that we have to do, so we will let you know. Are we able to do our broadcast? Lähetämme teille tietoa nyt. Seuratkaa sähköpostianne. Meillä saattaa olla jotakin nyt matkustamisia, että voi olla kyseenalaista, voimmeko lähettää lähetyksiä, mutta lähetämme teille tietoa siitä. So have a beautiful Thursday. This is the day of the Christ. And let us keep our
line strong and do the best work we ever can during this few, all the time shortening years of the forerunners. Ja nyt muistakaamme pitää rivimme vahvoina ja tehdä parhaamme, mitä ikinä kykenemme näiden vähenevien edelläkävijöiden vuosien aikana. It is amazing that it is only when we think about the year 25, we are only having so few years left to work. In that impulse, what has been descending from Shambhala, on ihmeellistä ajatella, että näitä vuosia todella on niin vähän vuoteen 2025 tuon impulssin aikana, joka on lähtenyt Shambhalasta. So that's why not any hour, not any minute should be now passing through our consciousness that we are not focused of this era and for the preparations. Ei yhtä tuntia eikä päivää eikä yhtä minuuttia pitäisi nyt mennä, ettemme olisi tietoisia, että me valmistelemme työtä, valmistelemme tietä. So have a beautiful day and night. Good night those who are going to sleep, and for Europe, beautiful Thursday. Ja oikein hyvää päivää kaikille. And namaste now from Finland. is